tavalla tämä laulu siitä minun entisestä elämästä, minkälaista se on. Mä luulin kaikki on aivan turhaa. Miksi kulkisin nyt enää eteenpäin? Ja mä kaiken saanut olin, mä mitä saada voin, mut edessäin vain pimeyden näin. Mä tietää voinut en vielä silloin, että löytää voisin jotain parempaa. Että onni, jota etsin, se totta olla voi. On joku, joka mua rakastaa. Kunnes Jeesus mua kutsui, tien uuden näytti hän. Pimeyden varjot väistyi pois. Tänään onnellinen olen, kun kuljen valoon päin. Parempaa ei kukaan antaa voi. Muistan vuodet nuo teillä synnin, kuinka usein tuska täytti sydämein. Ja mä tyhjyyttäni itkin, kun yksin olla sain, taivas yksin tiesi kyynelein. Nyt kaikki toisin on, Jeesus saapui. Aika mennyt koskaan palata ei voi. Näin edessäni ristin, se johtaa elämään. Pimeyden halki Herra toi. Kunnes Jeesus mua kutsui, tien uuden näytti hän. Pimeyden varjot väistyi pois. Tänään onnellinen olen, kun kuljen valoon päin. Parempaa ei kukaan antaa voi. Niin, minäpä todistan omasta uskoon tulostani. Siitä on aikaa nyt 35 vuotta kohta, kun Kokkolan poliisivankilassa 8.12.1986 minä sain antaa elämäni Jeesukselle. Olin elänyt sitä ennen semmoista tosi huonoa elämää, että oli alkoholia ja huumeita ja rikollisuutta ja kaikkea mahdollista ja mahdotonta siinä elämässä. Jouduin eka kerran vankilaan, en ole tappanut ketään, en ole raiskannut ketään, mutta semmoisia huonoja asioita humalapäissään tuli tehtyä. Ja joudun sitten vankilaan eka kertaa vuonna 1984 Oulun läänin vankilaan. Ja silloin oli semmoinen kuin Mauri Myrsk. Silloin syksyllä mä joudun sinne kolmannen kerroksen nurkkaselliin. Ja se myrsky myrskysi siellä ja niin voimakas myrsky, että sieltä vankilan katolta lenteli semmoisia kattotiiliä alas. Ja mä oon sitten Jehovan todistajan suvusta, niin kun se myrsky voimakkaasti puhalti siellä ja tiilet lenti, niin minä olin kuullut sitä pelottelua maailman lopusta, niin mä ajattelin, että nyt se tulee se maailman loppu ja mun asiat ei ole Jumalan kanssa kunnossa. Mutta en minkäänlaista semmoista uskon ratkaisua tehnyt tai muuta. Sopeudun siihen vankilaelämään ja olin siellä melkein 2 vuotta silloin ekatuomiolla ja tai vähän ylikin taisi mennä. Ja sitten vapaudun syksyllä silloin 86 ja olin päättänyt, että minä muutan tapani ja menen töihin ja maksan kaikki laskuni ja alan kunnon mieheksi ja lopetan juopottelun ja muut. Ja leuhotin jopa sillä vankilakavereille, että kun mä pääsen täältä, niin mä en pissaakaan tänne päin, että mä en tule ikinä takaisin. Mutta toisin kävi, se synti oli ottanut niin suuren otteen mun elämästä, että siitä kun lähdin siviiliin, niin se oli täyttä syöksykierrettä päivästä toiseen. Huumeita, viinaa, rikoksia, kaikenlaista typeryyttä.
onneksi mun elämässä ei tapahtunut mitään kovin vakavaa, että mä pystyin rahalla ne kaikki korvaamaan. Ja sitten siellä joulukuun alussa Kokkolassa tein rikokseni ja jouduin siitä vangituksi ja sinne Kokkolan poliisivankilan selliin. Ja sinne kun minä joudun, niin minä joudun valtavaa itsetuhoisuuden viettiin siellä ja suunnittelin itsemurhaa siellä sellissä. Ja ajattelin, että olen pilannut oman elämäni ja häpässyt vanhempani ja sisarukseni ja koko sukuni ja kaikki. Ja se on parempi kuin minä kuolen ja ajattelin tämmöisiä asioita. Olin siellä ollut 2 viikkoa hirveän suuressa ahdistuksessa ja sitten seuraavana päivänä piti olla käräjät 9.12. ja kävin tupakalla siellä niin kuin poliisivankilan ulkoilualueella, aidatulla alueella ja sieltä mä tulin, niin mä ajattelin, että nyt minä niin kuin tapaan itteni, hirtän siellä sellissä ja lopetan itteni. Mutta tulin sieltä, niin huomasin siinä kirjahyllyssä, oli semmoinen pieni kirjahylly, niin huomasin mustakanttisen raamatun ja jostakin syystä otin sen raamatun, menin sinne selliin, aloin lukemaan, aukasin summassa sen kirjan. Enhän minä sitä ollut lukenut pikku lapsena, kun isä oli ostanut minulle ensimmäiseksi kirjaksi raamatun. Niin ilmestyskirjan aukasin. Aloin lukemaan sitä ilmestyskirjaa ja sehän on niin kuin raamatun teologian mukaan niin kuin kaikissa vaikein kirja ymmärtää. Ja siinä kun minä luin sitä kirjaa, niin kaikki meni niin kuin filmiltä siitä mun edestä. Kaikki ymmärsin sillä hetkellä, mitä luin. Vaikka en nyt ymmärrä, mutta silloin ymmärsin. Jumala avasi jotenkin mun ymmärryksen ja meni niin kuin filmiltä edestä kaikki ja minä vain luin ja itkin sitä. Itkin ja luin sitä kirjaa ja ajattelin, että tämmöinenkö se kirja on ja tämmöinenkö se Jeesus ja Jumala on. Ja tuli ilmestyskirjan luvussa 14 semmoiseen kohtaan, että jos joku kumartaa petoaisen kuvaa ja ottaa sen nimen merkin oikean käteensä tai otsansa, niin hän on juova Jumalan vihan viinikuurnasta pohjasakkoja myöten ja heidän vaivansa savu on nouseva aina ja iankaikkisesti. Eikä heillä ole lepoa päivällä eikä yöllä heillä jotka kumartavat petoaisen kuvaa ja ottavat sen nimenmerkin. Ja Jumala on niin kuin antava heidän juoda niin kuin sitä Jumalan viinikuurnasta pohjasakkoja myöten. Ja heidän vaivansa savu on nouseva aina ja iankaikkisesti. Minä tajusin, että minä olen juonut siitä Jumalan viha viinikuurnasta niin kuin kaikki sakat ja kaikki liat, pohjasakat, kaikki sen lian. Että, ja jos minä nyt teen itsemurhan, niin minä menen kadotukseen vaan saman tien, että minun täytyy tulla uskoon. Ja siinä kun minä näitä mietin, niin sieluvihollinen sanoi mulle, että sinä voit tulla uskoon, että ei edes Jumala voi antaa sinun syntejä anteeksi, että sä oot niin paha ihminen. Ja minä ajattelin, että niinhän minä olen, että ei varmaan Jumalakaan edes anna anteeksi. Sitten mä muistin yhden vangin sieltä vankilasta, joka oli tullut uskoon ja todistanut siellä ja jättänyt mulle jonkunlaisen jäljen mun sydämeen sitä uskon elämästä, niin muistin tämän vangin, että olihan hänkin tullut uskoon ja hän oli suurin piirtein samanlaisia tekoja tehnyt kuin minäkin. Niin jos hän sai anteeksi, niin voihan minäkin saa anteeksi. Ja niin minä polvistuin betonisen sängyn viereen siellä sellissä ja mä muistan, kun minä ojenin käteni taivasta kohti ja mä aloin rukoilemaan, että niin kuin, rakas Jumala, jos sinä olet olemassa, niin tuu mun elämäni ja auta minua. Anna mun synnit anteeksi. Ja niin minä haluan tunnustaa, että suurimpia syntejä mä pidin käsiä tällä ylhäällä. Ja tunnustin ensimmäisen synnin ja tunnustin toisen. Ja omasta mielestäni 3. syntiä suurilta, kun minä haluan tunnustaa, niin yhtäkkiä lähti täältä mun pääpuolesta semmoinen lämmin virtaus. Ja lähti menemään läpi mun koko kehon ja kun se tuli tähän mun rintakehän kohdalle, niin mä murruin valtavasti itkemään ja mä tunsin, että kaikki minun syntini puhistettiin puhtaaksi.
Ja minä tunsin, että Jeesus Kristus tuli minun elämään. Ja siinä minä itkin vaikka kuinka kauan. Ja siitä hetkestä lähtien, niin minä olen tiennyt, että Jeesus Kristus on mun elämässä. Sinä yönä myös Jeesus puhuu itse henkilökohtaisesti minulle ja kutsui minut niin kuin Jumalan valtakunnan työhön. Ja tätä minä olen vaihtelevalla menestyksellä tehnyt. Ja Jumalan armossa tänä päivänä vielä minä olen uskossa Jeesukseen, enkä aio niin kuin lopettaa. Ja se on kaikista tärkein asia ihmiselle, että on asiat kunnossa Jumalan kanssa. On olemassa iankaikkinen kadotus, on oleva iankaikkinen taivas, johon uskovaiset pääsee. Mutta ne, jotka ei halua uskoa Jeesuksen sovitustyöhön, eivätkä halua antaa elämänsä hallintavaltaa Jeesukselle, niin ne automaattisesti joutuu kadotukseen, ne ei voi päästä taivaaseen. Me ei tiedä niin kuin Jumalan asioita eikä systeemejä miksi. Miksi ei, mutta Raamattu sanoo sen, että synti ei voi päästä taivaaseen. Ja ainoastaan Jeesuksen veressä ja Jeesuksen sovittutyön perusteella ihminen voi saada synnit anteeksi. Niin anna elämäsi Jeesukselle. Sitä et tule koskaan katumaan. Se on valtava armo. Siitä on aikaa 35 vuotta ja voin sanoa, että vaikka on ollut vaikeita päiviä, hyviä päiviä, niin tänä päivänä kuitenkin voin sanoa, että kaikesta huolimatta on kannattanut seurata Jeesusta ja kannattaa seurata Jeesusta. Anna elämäsi Jeesukselle tänä päivänä. Et tiedä kuoleman päivää, et tiedä milloin täältä lähdetään, niin anna elämäsi Jeesukselle. Aamen.